Selvä. Ilmeisesti Galethia pidetään jossain noista sirkusteltoista. Sly, huomasin pienen aukon tuon kauimmaisen teltan päällä. Sitä en tiedä, miten sinä sinne ylös pääsisit. Sirkus. Olisin voinut loistaa trapetsilla. Joo, toki. No niin siis, teltta. Sinä olisit tuon kuoresi kanssa voinut olla se tyyppi, joka ammutaan aina tykistä. Just, tykillä. Hei, mene käymään tuolla tornissa. Se on hyvä tähystyspaikka ja voit tarkkailla tilannetta sieltä. No niin, Sly. Nouse tuohon torniin, niin saat uuden asun ja lelun, jonka tein noista materiaaleista. Ai, siihen oli siis syy. Tietysti. Näköjään vartijoilta on jäänyt lojumaan runsaasti ammuksia. Sinulle tekemäni jousi toimii nyt hienosti. Paina L2-näppäintä pukeaksesi pupu. No niin, nappaa nyt korista yksi nuolista. Seiso korin vieressä ja paina ympyränäppäin. Sly, jousella voit ampua nuolen, jossa on naru. Kulje sitten köyttä pitkin. Yritä osua kohteeseen toisella puolella. Vedä jousi pitämällä R1-näppäin painettuna ja ammu päästämällä irti. Yksi juttu, Sly. Varustin jousen aiheuttamaan nuoliin värähtelyresonanssia, joka vaikuttaa suuresti niiden aerodynamiikkaan. Voit jopa ohjata ilmassa lentävää nuolta vasemmalla sauvalla. Sen pitäisi helpottaa liikkumista. Wow! Tämä näytti paljon pienemmältä ulkoapäin. Sly, skannaus osoittaa, että maassa on liikkeen paljastimia. Joten et saa koskea lattiaa. Halusitko trapetsille? Ole hyvä vain. Siistiä. Voisin ottaa nimeksi ihmeellinen Cooperoni. Häh? Häh? Joo, sopii. Kuin italialaista pikaruokaa. Luulen, että he pitävät Galethia tasanteella. Mene katsomaan. Selvä, viisastelija. Mennään. Täys osuma. Keskelle. Järventyneet häntäkarvat leimuavat.
Huomasin. Kiitti. Hän ei taida nauttia työstä. Tietää, minne nuo kaikki kuulat laskeutuvat. Miksi sirkuksessa on niin paljon ammuksia? Siinä meni melkein talvitunkki. Pitäisi yrittää sokkona. Thank you.
Sir Gallif. Minä olen Sly. Voin pelastaa sinut. Tervehdys. Mutta en tarvitse apua. Minä vain odottelen, kunnes hetki on otollinen. Niin, sitä. No, kauankohan olet odotellut? Jaa, no, kai siinä parisen viikkoa. Vai niin? No, jos kerran pidät tykin kuulista ja liekkivanteesta, niin olkoon. Minä palaan piilopaikkaamme miettimään strategiaa. Oivasti sanottu, sir. Niin, uskoisin, että hetki on nyt. Rientäkäämme, jotta minut vanginnut tyranni saa tuhoisan murskaiskun. Oho, yksi juttu kerrallaan. Mennään ensin piilopaikkaan. Kun Sir Gallif rauhoittui, palasimme piilopaikkaan ja kuulimme kaiken. Ympäröivät alueet olivat pelätyn mustan ritarin otteessa. Ritari oli mysteeri, mutta hänen voimansa ja teknologiansa oli vaikuttava. Hän oli jopa luonut robottivartijat, jotka partioivat väsymättä ja säälimättä. Gallif oli vangittu hänen hyökättyään partioiden kimppuun aivan yksin. Bentley etsi kaikki mahdolliset rikollisarkistot, mutta ei löytänyt mitään. Meillä oli vain lisää kysymyksiä. Oliko Le Paradox saanut liittolaisen tästä ajasta? Ja miten musta ritari oli osannut luoda ne mekaaniset hirviöt? Kun selitimme Gallifille, keitä me olimme, en ole varma uskoiko hän. Mutta sama se. Hän vaan alkoi paasata, että hyökätään ja palautetaan Cooperien kunnia! Turha kai sanoa, mutta tyyppi oli vähän kiihdyksissä, kunnes selviäisi, mitä täällä tapahtuu. Meidän oli selvästi pidettävä hänet lyhyessä lieassa. Ilmeisesti mustan ritarin partio siirtää lukittua laatikkoa kaupungin halki. Turvatoimista päätellen panen pääni likoon, että se on Gallifin keppi. Kumman pään? Mene nyt sinne. Jos Gallifin kertoma on totta, musta ritari ei juuri koskaan poistu linnastaan. Silloinkin hän vain lyhyesti vierailee sepän luona. Tämä voi olla ainoa tilaisuus varastaa keppi takaisin. Selvä. Aika liittyä paraatiin. Sly, ennen kuin teet mitään, ota kuva mustasta ritarista ja laatikosta. Meidän on selvitettävä kuka ja mitä meillä on vastassa.
Sly, ota se kuva mustan ritarin etupuolelta. Haluan tarkastella haarniskaa. Joo, on se vähän pimeää. Harmi, ettei tässä ole salamaa. Sly, ota kuva siitä turvalaatikosta. Haluan nähdä sen lukon. Upea, Sly. Voin murtaa tuon auki vaikka silmät kiinni. Mene laatikon luo ennen kuin ne pääsevät sepälle asti. Avaan sen tä... Hyvä! Jatka vain! Tämä pahuksen puku on niin kuuma. Katsotaan aluetta. Sly, jos emme saa Kälevin keppiä takaisin, hän ei pysty auttamaan meitä. Minun pitäisi kyllä keksiä jokin superdeodorant paradoksille. Avataan laatikko. Onnistuisikohan ohi? What?
siellä? Kuin vain sirkuksen koristeita. Niillä musta ritari voi vakoilla liikkeitämme ja keskusteluitamme. Kerroan, miten sellainen on mahdollista? Se on vaikea. Sanotaan nyt, että noissa palloissa on koneita, jotka toimivat tavallaan samalla tavalla kuin silmät ja korvat. Ja sinä olet ainoa, joka niihin yltää. Selvä on! Minä menen ja murskaan leijuvat pahalaiset, etteivät ne meitä ilkeästi tarkkaa. Tuokaa katapultti ja suuri kivi. Odotas vähän. Etsi paikkoja, mistä voit käyttää katapulttimurskaustekniikkaasi ja rikkoa pallot turvallisesti. Sitten voit tuota laitteet. Tietysti. Kuten haluat. Loistava tilaisuus käyttää katapulttimurskaustekniikkaani. Tuhoa ne kirotut vehjakset. Pelkkä este ei nousuani haittaa. Katapulttimurskaustekniikkani on tarpeeksi vahva tuhoamaan moiset esteet. Vartijat ovat kuin ötököitä näin ylhäällä. Mahtava! Enää kaksi palloa! Torni ei vedä vertoja katapulttimurskaustekniikalleni. Voisin kavuta tätä tornia yhdellä kädellä. Hyvä, siinä on toinen järjestelmä. Loistavaa! Enää yksi laite jäljellä. Tunkeilija! Takaisin tänne. Thank you.
aika viedä urotyö loppuun. Lopullinen isku seuraa pian. Mahtavaa, Källe! Nyt viestiliikenteemme on turvallista.